Hei professor Fofo, Mare Mansa tässä terve. Abrasa Capoeira-koulusta Rovaniemeltä, Suomesta. Instructor Dudun oppilas. Ja olen tulossa Frankfurtiin workshoppiin joulukuussa ja odotan sitä kovasti. Nähdään siis siellä. Hello kaikki Saksan ryhmäläiset ja professor Fofo. Minä olen Soldado ja olen tulossa Saksaan workshoppiin joulukuussa ja odotan innolla näkeväni meidän koulun kaporisteja ja varsinkin treenejä odotan mahdollisimman kovia ja hyviä ja mukavia yhteisiä hetkejä siellä workshopissa. Nähdäänpä siellä sitten. Hei kaikki! Minä olen Aide Suomesta, Rovaniemeltä. Olen treenannut capoeiraa 2,5 vuotta ja olen instructor Dudun oppilas. Tulen joulukuussa Saksaan workshoppiin ja odotan jo oikein kovasti kaikkien uusien ihmisten tapaamista ja treenaamista ja uusien asioiden oppimista. Nähdään! Jee!